ollaan tänään opettelemassa kevästä ahvenen kalastusta ja merialueella on tilanne, että täällä on muutama päivä sitten auennut vasta paikat jäistä. Nyt on äärettömän tärkeä seurata näitä veden laatuja, missä vedet ei ole sekaisin. Silloin kun jäät lähtee, niin se tuppaa repiin täällä matalilla alueilla tosi paljon mukaan pohjamateriaaleja ja vedet on pitkään aika sekaisin. Samoin kun tulee ensimmäisiä lämpöisiä päiviä, niin kuin nyt on ollut, niin osalla vesialueista vesi lämpiää selkeästi ja nyt tarvii pystyä ratkoon näiden tuulien mukaan, että mihinkä se lämpöinen vesi massa kerääntyy ja sitä kautta pistää sitten ahvenet syömään. Tämä ajanjakso ja tavoite, mitä me etsitään kutenutta ahventa, mikä rupeaa tankkaa ja siihen vaikuttaa paljon pohjan tyypit tällä alkukautena. Eli mahdollisimman pehmeät ja vitapohjaiset alueet on tummia ja aurinko pureutuu niihin ensimmäisenä ja ne rupeaa lämpiää ja ahven rupeaa niissä välittömästi sitten syömään kun se on saanut kutuhommansa suoritettua. Sen jälkeen sitten todella nopeallakin aikataululla, kun vaan tulee muutama tyven päivä ja saadaan vedet lämpöiseksi, niin ahven rupeaa tankkaan myös näillä kivikoilla, mutta oletusarvo tälle päivälle on, että etsitään mahdollisimman seesteisiä paikkoja, missä olisi pikkusen lämpöisemmät vesialueet. Asteenkin erotus tähän massaveteen riittää. Eli päämassa täällä on nyt tämmöistä 5,5–6 asteista vettä. 7–8 asteinen vesi on mahdollinen täältä kyllä löytää, kun haistellaan vaan tonttikuntoon. Tässä alkaa vesi lämpiä. Se on varmaan tuosta salmesta ampunut vähän lämpöisen veden aluetta tähän. Tässä on nyt aletaan vain 7,5 huitteella ja se on hyvä merkki. No niin, nyt ollaan päästy siihen pisteeseen, että ollaan löydetty tämmönen vähän rauhallisemman tuulen alue. Keli on tosi kova, tuo painaa 15 metriä tuuli ja silloin vaan on pakko etsiä alueita, missä pystytään mukavasti toimii. Nyt vähän ruvetaan katsomaan, että minkä tyyppisillä vieheillä sitten lähdetään tänään ahventa kalastamaan. Onpa muuten mukavaa, kun pääsee oikein itsekin kalaa. Ai että 4–19 grammaan ahku. Tähän mä virittelin dropshotin. Eli täällä on paljon alueita, missä on aika vahva toi heinä pohjassa. Ja dropshotilla pystytään kalastamaan aika mukavasti sitä vidan päällystä. Pistetään tähän ihan 5 gramman ronsonipaino. Siihen tommonen 35 sentin tapsi. Etäisyys koukkuun nähden. Niin lyödään tähän sitten joku pykämää isompi jiki. Pistetään vaikka tuolla tommonen 3,5 tuumainen Keitekin Swing Impact. Tää koukutetaan niin, että tää pistetään vaan tosta päästä läpi. Pikkusen etuviistoon, eli ei tulla ihan pystyleikkauksella, vaan noin 45 asteen kulmalla toi koukutus, niin silloin se jiki pääsee uimaan sen suoraan. Niin se tärppi välittyy aika hienosti. Kun siellä ei mitään muuta koukku ja jiki, niin se kyllä napsahuttaa mukavasti sitten, kun löydetään syövää kalaa. Niin passiivisia on, että tuossakin seuraavia tulee reepii. Ei, se on
Se on nyt semmonen homma, että otetaan tosta seuraava ankkuri ja sitten vaan töitä vaan. Kato, ne on varmaan kuule ihan kudulla, kato kun maiti lentee. Ropsottiin sitten edehti, kun mentiin ihan sen vidan ydin. Katsotaan, kyllä siinä on pari hyvää kalaa ollut nyt tälläämässä ja pari hyvää kalaa ollut kiinni. Katsotaan, että saataisiko me niitä jollain lailla häiritettyä. Tuuli on kova. Tuuli on sekoittanut tosiaan 80% näistä pehmeän pohjan alueista ja nyt löydettiin ensimmäinen paikka, missä vähän on selkeämpi vesi ja vähän lämpöä samalla. Lähdetään tätä nyt haravoitteen tarkasti ja yritetään tehdä mahdollisimman paljon töitä viehevalintojen. Vaihdetaan vaan välinettä ja katsotaan, että jos se innostuisi. Se voi olla ihan viimeisellä tunnilla vasta, kun se rupeaa vähän innostumaan. Mä oon nyt heittänyt dropshottia ja vaihtanut siinä välineitä tällä Ahkun 419-sella. Mutta heti alkoi tulemaan pikkuahvenia, kun tultiin vähän kirkkaamman veden alueelle, mutta ei ole se mitä me etsitään. Mä pistän tosta nyt ton Ahkun 314 sen nyt testiin. Tää on vielä pikkusen pehmeämpi vapa ja mä pistän tähän 3,5 gramman pään. Tässä kannattaa, jos sivutuuleen heittää tämmöisillä kevyillä romuilla, niin kannattaa toi siimapaino heti veteen kiinni, niin siihen ei pääse tuuliottoon sillä lailla kiinni. Se pystyy vähän paremmin hallitteen ton heiton ja vavan kärki aika alhaalla, että pikkusen jopa vavan keskilinjasta pikkusen alemmas, niin silloin paljon mukavampi kalastaa. Pikkuhiljaa paranee. Tää on ihan täynnä vieteä jo. Tää ei oo vielä kutenut. Nätti perusahve. Ja muutama heitto siihen. Se löi aika hyvin. Eikä se viala. Alkoiko se vasta nyt lopsutteleen kiinni sillain niin kuin pitäisi, kun rupee meiltä loppuu niin sanotusti vallan valo koko systeemistä. Tässä on vielä hetki aikaa. Mutta kyllä tämän päivän jutusta niin huomaa selkeästi aika paljon heitetty viehetyyppejä. Kovilla vieheillä ei ollut niin mitään mahdollisuuksia. Perus paranee. Niin perusvieheillä ei oo ollut niinku mitään, kovilla vieheillä ei ollut minkään muista mahdollisuutta rakentaa tänään mitään juttuja. Kovilla jikeillä ei oo ollut mitään mahdollisuutta. Keitekin äärettömän pehmeät jikit ja ronsoni paino mahdollisimman pieneksi. Ja sitten ihan vielä iltalennolle
iltalennoin. Nätit on värit, vaikka on pieni ahve, mutta tämmönen lämmittää tämmöisen päivän aikana syöttää.